miss. Grind dot foot. Back, can you just bring that up now, please? Toisen kerran samanlainen ohilyönti punaisesta ja nyt pallo näkyy kokonaan, tai monta palloa näkyy kokonaan. Nyt tulee verhaselta varoitus. Ensin asettelee pallon näin. Näin. Nyt kerran vielä ohi. Freimi päättyy siihen. Se olisi muuten sitten aivan karmiva kohtalo tähän. Hetkinen. Se on siinä. Se on siinä. Oho, nyt on sitten tämäkin nähty tässä. Freimi Graham Dotille. Ei voi olla totta. Ladies and gentlemen, settle down, please. Neljä pelaajaa kautta aikojen on Crucible-teatterissa tehnyt tuo sama. Kolme kertaa putkeen näkyvästä pallosta. Tuo nyt summaa todella paljon, mitä tässä on meneillään.